wanna be thugs to tap the gas down and bow down. Hold the fuck up, see how I'm bow down. We crack down. Don't wanna be thugs to tap the gas down and bow down. Hold the fuck up, see how I'm bow down. Sota mun kotikaupungissa, kun isoil pojil tulee riitaa, jengis tulee riistaa. Pikkumaista kiistaa miljardeista. Kuka saa eniten luonnon antimista? Vittu tällä mikromuovin määräkyys ajasta, et milloin tulee hetki, ettei enää kanne kalasta. Ja kuka voi edes antaa oikeuden vaan raiskaa? Tää pallo alkoi kautta himaa, kattoo jalkapallo. Koska se on kivempaa kuin keskustella aiheesta, joka on jotenkin niin ikävä ja vaikea. Ja sulla on lisäks suuni huomenna. Sä et jaksa kelaa jonkun metsän kuolemaa, mutta kuolemaan me tullaan kyllä kaikki. Sanat ja teot ei ole täällä samanlaisia, ollaan alamaisia, moderneja orjia. Ei tarvi avaa enempää, mun kuulijat on fiksuja. Mitä vittua? Mä sanon, että mitä vittua. Ootteko te sokeita vai vitun psykopaatteja? Tukehtumas tänne, mut sä haluut uusia vaatteita. Mitä vittua? Mä kysyn vielä, että mitä vittua? Ollaanko me sokeita vai vitun psykopaatteja? Älykkäät ja herkät tyypit päätyy käyttää aineita. Pikku tyttö itkemässä YK:ssa. Kelat mitä voisit nyt ostaa? Kun sun tehtävä on kuluttaa. Mantra pidä pääsi kiinni, mikään ei tuu muuttumaan. Ja kyllä sellainen bisnesmalli on saastaa. Seuraksista välittämättä revitään kaikki arvokas maasta. Sit ne haaskaa, jotain 50% hävikkiin. Firman massit malta kautta pukeutuu kuin Ali G. Miten sinä kävikin niin kivasti, et nyt meikän tilillä on vihdoinkin se miljardi. Mutta ei ollut vahinko, me lopattiin kun perkeleet takansa ahdinkoon. Onko se nyt ylläri, et mielenterveysongelmat lisääntyy, mut mä en näe sitä tällä korkealta, jos sulla on ongelma. Heitä siihen suuntaan massini, kaikki ratkee kaikki hintansa ja sulla on tarpeeksi. Niin, mitä vittua? Mä kysyn vielä, että mitä vittua? Ollaanko me sokeita vai vitun psykopaatteja? Tukehtumas tänne, mut mä haluun uusia vaatteita. Mitä vittua? Mä kysyn vielä, että mitä vittua? Ootteko te sokeita vai vitun psykopaatteja? Älykkäät ja herkät tyypit täytyy käyttää aineita. Mitä vittua? Mä kysyn vielä kerran, että mitä vittua? Ootteko te sokeita vai vitun psykopaatteja? Tukehtumas tänne, mut sä haluut uusia vaatteita. Mitä vittua? Mitä vittua?